No joo, pitäisi vissiin olla yökerho miljöössä, mutta Karholassa on niin hienoja kuvauspaikkoja, niin tultiin tänne. Ja tosiaan ton äänen kanssa vielä vähän ongelmia. Ja tuossa ajotiellä niin noin autot nappaa mukavasti äänet. Mut lähdetään menee, että nyt ollaan siis viidennessä päivässä. Ja nyt mennään taas markkina-arvo hommaa. Tosiaan niin kuin sanoin, niin en tiedä, onko tämä ihan oikea ympäristö, mutta kirkko on kaunis, päivä on hieno ja eipä ainakaan mikään kliseinen paikka puhu pelimieskulttuurista ja ihmisten tasa-arvosta. Siis mä en ei olla tasa-arvoisia ihmisiä. Toisen ihmisen arvo on tässä yhteiskunnassa aina enemmän kuin toisen. Haluttiin niin olevan tai ei, mutta siis näin se on. Että älkää ampuko minua, mä oon vaan sanansa, että en mä ajattele maailmaa tämmöiseksi luonnon. Eli yökerho maailmassakin, niin joka ilta yökerhossa on 1-3 kaveria, joiden mukaan jokainen nainen haluaisi lähteä. Eli ne on näitä superalfoja ja megatähtiä. Ja sitten valtaosa äijistä niin ei ole naisten mielestä megauroksia. Ei tarvitse mennä kuin raflaa ja kattelee vähän aikaa siellä, miten ilta kehittyy. Niin siellä on tosiaan vain muutama kaveri, joiden perään kaikki naiset kattoo. Ja sitten siellä on valtava määrä miehiä, jotka kattoo ne naisia, jotka kattoo sen yhden tai kolmen miehen perään. Näin se on ja sille ei voi mitään. Juu, sit kannattaa myös se muistaa, että kuollonkenttä ravintolassa, eli tanssilattian ympärille ryhmittyy kauhean massa miehiä. Ne vaan kattoo, kun naiset tanssii ja kukaan ei uskalla tehdä elettäkään, jätkät vaan rakkiin tuoppiin, niin älä kuulu niihin. Joo, itsevarmuuteen ja tilannetajuu. Ne on edelleen se roskien keruu. Mun mielestä se on ihan loistava keino opetella itsevarmuuteen ja tilannetajuu. Että itsevarmuutta ja tilannetajuu ei voi ostaa, sen voi vaan oppia ja sitä ei opi heti, se vie aikaa. Ja roskia keräämällä esimerkiksi kaupungilla, kun on paljon ihmisiä, niin oppii ton harkinnakyvyn, milloin kannattaa kerätä, milloin ei. Toisaalta, vaikka on paljon ihmisiä ja menee kerää roskia ja sinua aletaan tuijottaa ja nauraa, se taas vahvistaa sinua. Mutta tämä on luonnekysymys. Joku haluaa ehdon tahdoin mennä siihen palavaan taloon, mistä kaikki muut juoksee ulos. Että en mä kehota niin tekemään, mutta jos on niitä, niin anna mennä vaan. Että tosiaan, että sosiaalista taitoa, niin täällä rakennetaan persoonan päälle, niin ensin on tärkeä oppia tuntea itteensä, ennen kuin mitä näitä pelimieskenren juttuja tavallaan voi opetella. Jos oikeasti haluat menestyä naisten pokaamisessa, niin oman käyttäytymisen pitää aivan selkeästi erottaa muiden miesten käyttäytymisestä. Jos käyttäydyt niin, että erotut selkeästi muista, sinua tullaan testamaan niin miesten kuin naistenkin toimista kentällä. Tämä on hyvä pitää takaraivossa. Ja sitten pukeentuminen. Niin pukeentuminen on se hyvin tärkeä osa. Että mäkin yritän nyt kameran eteen tulla vähän eri lailla pukeentuneena joka päivä. Et ei aina puku päällä ja ei aina ihan alasti, mutta siltä väliltä. Eli ihmiset tosiaan näkee ensin, miltä sä näytät, kun millainen sä olet. Ja sun täytyy tehdä työtä sun oman persoonallisuuden eteen. Sun täytyy oppia tietää, millainen sä olet. Ja sit kun sä tiedät sisäisesti, mitä sä haluat elämässä ja mistä sä tulet oikeasti onnelliseksi, niin sen pitää myös tulla ulkoisesti esille. Joo, ei mulla ollut oikeastaan tämän kummosempaa. Nämä on sellaisia harjoituksia, että se on oikeastaan ihan sama, mitä mä sanon. Jokaisen miehen pitäisi lukea nämä, ajatella nämä kotona ja sen jälkeen miettiä, miten nämä harjoitukset sopii omaan elämään ja tehdä se. Nämä harjoitukset on kokemuspohjaisia ja ei kameraystävällisiä. No, kuten sanoin, siinä on kaunis Karholan kirkko. Siellä on kavereita, joilla ei ole kiire minnekään. Nyt on joskus ottaa vähän mallia tässä ahneessa ja kiireessä yhteiskunnassa. Ja, se on just pizzan ja kauhean turvon nuolon, niin oli pakko tulla vähän pyöräilemään. Että, ei, eteenpäin mennään ja kameran kanssa on vielä hirmuisia ongelmia. Ja, ei mulla ollut muuta. Että, terve, huomenna nähdään taas, mikäli ei ole tietysti rapua.